6 vuotta nyt mä oon yhteensä niin kuin lusinut kaiken kaikkiaan. Mä ihannoin vankilaista ja rikollista maailmaa, mutta sitten jossain vaiheessa mä tajusin, että ei silloin enää mulle mitään annettavaa. Ja, että vankilat on yleensä täynnä siis niin kuin puliukkoja, narkomaaneja. Että siellä on tosi paljon tämmöisiä ihmisiä, keitten kanssa rehellisesti ei haluaisi olla niinkään tekemisissä. Mutta silloin kun on nuori, niin ei tiedä tätä ja sä ihannoit sitä. Sä luulet, että siellä on semmoisia ihmisiä, jotka tekee miljoonia ja on arvostettuja, mutta sitten on tosi pieni prosentti, jotka on semmoisia.